Morjesta taas ja pientä videoa tätä toimiston puolelta, eli ollaan taas suunnittelupöydän ääressä ja tällä kertaa Milwakkeelle kantolaitetta ja 6 akulle, niin kurka taas miltä näyttää. Eli tossa olisi nyt tän näköinen. Siihen olisi tehty päätyihin noin paikat ja jätetty ehkä sopivasti välystä sitten tuohon akkujen väliin, niin saa sen lukituksen siitä kivasti auki. Ja sitten tosiaan kun malli on kädessä valmiina, niin sehän pitää tuoda sliceausohjelmaan eli sliceriin, niin saadaan tehtyä G-koodit ja lähetettyä se tulostimelle. Ja tässä meikäläisellä on nyt sliceriin malli tuotuna. Tää on suunniteltu sillä, että teen pienet vahvikkeet tonne, mihin kahva kiinnittyy. Eli tuolta löytyy tommoset kupet, missä on sitten määritelty pikkasen lisää asetuksia. Ja ei muuta kuin painetaan slicea. Katsotaan kun G-koodi tuolta syntyy. Näin. Näyttäisi menevä 7 tuntia ja 300 grammaa pikkasen reilu filamenttia tähän hommaan. Ja itse asiassa niin nyt on sitten punaista filamenttia. Tehdään siitä. Ehkä se sopii tuohon milkkariin. En tiedä. Katsotaan minkälainen tulee. Mutta palataan siihen kun on saatu printti tehty.